Krista Vellunen ja olen tuolla liikenteen läntisen hankinta-alueen puolella. Muun muassa just kunnossapito, päällyste ja hoito ja siinä projektihallinnan asiantuntija. Suurin kokonaisuus on laskujen käsittely, kunnossapidon laskut, valaistuksen ja päällysteen laskut ja sen myötä sitten myös maksuerien tekoa. No, tietenkin sitten taas maksuerien tekoa, sopimusten, tilausten tekoa. Että ne on kaikki käy käsi kädessä menee. No, Elyllä on ihan mielenkiintoista työskennellä. Se on monipuolista, laaja ja todella laaja kokonaisuus. Todella vaihtelevaa, eikä aika pitkäksi. Kyllä se on se porukka, että täällä on kaikenikäistä. Ja hyvä meno, meininki ja se, että aina saa apua, pystyy kysymään mitä vaan ja monesti monta kertaa samaa asiaa, niin ei kukaan sille hermostu siitä, että taas sä kysyt sitä samaa. Se, että on oppinut enemmän nyt siitä, että okei, että mitä kaikkea Elyssä tapahtuu ja tehdään niin silleen se on mielenkiintoinen tämmöinen katsontapaikka koko yhteiskuntaa ajatellen. Siinä on just todella ne kolme sanaa.